jos sä triggeröidyt kaloreiden puhumisesta tai ruoasta puhumisesta, niin mä en suosittele sua katsomaan tätä videota. Mä onnistuin laihtumaan 10 kiloa sillä, että mä muuttelin mun ajattelutapaa. Mä yhdessä aikaisemmassa videossa jo hieman sivusin sitä asiaa, että mulla oli vuodelle 2025 yksi tavoite, ja mä saavutin sen. Ja sit mä ikään kuin vahingossa saavutin myös tavoitteen, joka on ollut mulla tosi pitkään, mutta jota mä en tietoisesti lähtenyt tavoittelemaan edes. Mä haluan sanoa, että tässä videossa mun ei ole tarkoitus sanoa, että sä olisit jotenkin huono, tai että sun pitäisi laihtua tai pudottaa painoa, vaan mä kerron siitä, että mikä on toiminut mulle, ja mitä mä oon halunnut, minkälaisessa kehossa mulla itselläni on hyvä olla. Esimerkiksi mä en ajattele mun 10 kiloa painavampaa kehoa millään tavalla huonona, vaan se on ollut se, joka on palvellut mua siinä hetkessä ja siinä ajassa ja sitä henkilöä, joka mä oon silloin ollut. Ja tää keho, joka mulla nyt on, palvelee taas mua tässä hetkessä ja tällaisena henkilönä, joka mä tässä hetkessä oon. Ja tosiaan mä en oo lääkäri enkä minkäänlainen terveyden asiantuntija. Mä kerron vaan asioista, jotka on toiminut mulle. Ehkä ne voi mahdollisesti toimia sulle tai sitten ei ollenkaan. Tosiaan mä oon ollut aina normaalipainoinen, ehkä ajoittain jopa hieman alipainoinen, mutta sanotaanko nyt viimeisen ehkä 10 vuoden aikana mä oon ollut koko ajan niin kuin normaali painon sisällä ja ehkä jopa siellä painavammassa päässä sitä normaalipainoa, mutta kuitenkin koko ajan mä oon ollut normaalipainoinen. Mulla on oikeastaan ollut tosi pitkään jo semmoinen ajatus, että mulla ei ole täysin hyvä olla omassa kehossani. Niin kuin vaikka mä sanon, että mä oon rakastanut mun kehoa ja mä oon tykännyt mun kehosta semmosena kuin se on, niin mulla ei ole ehkä ollut hyvä siinä. Ja mä oon joskus aikaisemmin yrittänyt pudottaa painoa tuloksetta, tai sanotaanko näin, että mä oon onnistunut pudottaa aikaisemmin mun painoa, mutta se ei ole koskaan ollut pysyvää. Ja se pudottaminen on tuntunut tosi vaikealta. Se on ollut yhtä tuskaa ja jotenkin mä oon lähtenyt ihan vääristä periaatteista liikkeelle. Ja mä oon ajatellut myöskin aikaisemmin, että mä haluan tietynlaisen kehon ja mä oon tehnyt myös ne muutokset ruokavalioon tai liikkumiseen siinä suhteessa, että minkälaisen kehon mä haluan. Mä en oo ehkä ajatellut sitä kokonaisuutta. Ja siis mulla on paino heitellyt tosi paljon, mutta mulla ei ole ollut semmoista peruspainoa, paitsi ehkä nyt viimeisen 2 vuotta. Se on ollut aika tietyssä painossa. Ja sit mä oon vaan ajatellut, että mä oon semmonen ihminen, jolle tää paino on nyt vaan semmonen, mikä mun keho tarvitsee siinä hetkessä. Ja mä oon ajatellut, että ehkä mun ei ole tarkoituskaan olla erilainen. Ja ei ollutkaan siinä hetkessä tietystikään. Mä oon aikaisemmin yrittänyt kontrolloida sitä painoa ja sit mulla on ollut ajanjaksoja, jolloin mä en oo kontrolloinut sitä painoa ja se on oikeastaan pysynyt aina samana. Koska ehkä kontrolloimisella mä oon vähän saanut sitä painoa tippuun, mutta sit se on aina palannut takaisin. Tai jopa, että on tullut vähän lisäpainoa siihen alkuperäiseen painoon, mutta sanotaanko nyt viimeiset 2 vuotta, niin se on pysynyt aika samassa. Mun elämän aikana se on vähän liikkunut se paino ees taas, ja se on ollut ihan fine. Se on ollut niiden elämäntilanteiden mukaan muokkautuva. Niin kuin kaikki muuttuu ja mukautuu jatkuvasti, niin myös mun kehoni. Enkä mä oo, vaikka nuorempana mä ehkä ajattelin, että mä en pitänyt mun kehosta ja mä halusin muokata sitä, ja mä halusin sen olevan tietynlainen, niin sanotaanko, että viimeiset ehkä 5 vuotta mä oon ollut tosi tyytyväinen mun kehoon ja sillain, niin kuin, vaikka mulla takaraivossa on ehkä ollut se ajatus, että se pitäisi olla tietynlainen, niin mä oon kokenut, että se on se, mitä siinä hetkessä se on, ja se on ollut ihan täysin fine. Mutta syy siihen, miten mä sit päädyin pudottamaan ne 10 kiloa painoa, ei oikeastaan johtunut siitä, että mä halusin pudottaa ne 10 kiloa painoa. Mulla ei ollut pitkään aikaa tuntunut oikeasti kehossani hyvältä, silleen fyysisesti hyvältä. Ja mä tiesin, että mun pitää tehdä jotakin. Ja mä ajattelin silleen, että mä syön niinku perusterveellisesti, eli mä syön paljon kasviksia, hedelmiä, kuitua ja lähtökohtaisesti tosi terveellisesti. Ja mä ajattelin, että mikä siinä on, että miksi musta ei niinku tunnu hyvältä, miksi mulla ei ole semmoinen kevyt ja raikas olo ja semmoinen niinku energinen olo. Ehkä se oli myös se, mitä mä niinku kaipasin, sitä energisyyttä ja sellaista keveyttä ja oikeasti niinku hyvää oloa omassa kehossa. Ja mun pitäisi oikeasti kiittää mun puolisoa, joka on aikaisemmin ollut silleen, että joo, no ehkä sun pitäisi testata, vähän seurata oikeasti, että mitä sä syöt ja ehkä vähän laskea, että
mitä sä saat ja kuinka paljon ja näin poispäin. Ja mä oon aina ollut silleen, että minähän en mitään kaloreita rupea laskemaan, että mä syön mitä mä syön ja mä tiedän, että mä syön terveellisesti. No kesällä, tai oikeastaan olikohan se heinäkuussa, mä jostain syystä sitten olin, että okei, että mä testaan, että miten se toimii. Mun puoliso siis käyttää yhtä appia, mikä on siis nimeltään Fat Secret. Ja myös mä ajattelin, että en mä häviä siinä, että mä testaan. Ja ekat pari päivää oli kyllä niin kuin silleen isku kasvoille. Koska mä ajattelin oikeasti, että mä syön suht terveellisesti ja hyvin. Mutta se Fat Secret kyllä kertoi jotain ihan muuta. Mä söin ihan liikaa sokeria ja mä sain ihan liikaa hiilihydraatteja. Sain liian vähän proteiinia ja rasvaa. Mä siis tiesin ja mä oon tiennyt tosi pitkään ennen tätä kesää jo, että mä oon koukussa sokeriin. Mä tiesin, että ruoka hallitsee mua tietyllä tavalla. Ja sokeri oli myös semmonen niin kuin asia, josta mä olin yrittänyt päästä irti jo useamman vuoden ajan. Ja se ei ollut koskaan onnistunut ja mä en ymmärtänyt, miksi mä vaan ajattelin, että mä oon heikko ja mä en pysty siihen. Ja toki välillä oli ajanjaksoja, että mä olin ilman sokeria, mutta sitten mulla oli vaan niinku vielä kovempi tarve saada sitä. Ja se tavallaan, niinku sit, kun se jossain vaiheessa se mun vaikka sokerilakko romahti, niin sitten se romahti ja kunnolla. Eli se niinku melkein oikeastaan paheisi sitä tilannetta. Ja tämän Fat Secretin kautta, kun mä rupesin laskemaan niitä kaloreita, niin mulle tosiaan selvisi, että mä saan tosi paljon kaloreita tavallaan semmosista ruuista, mitä mä en oikeasti tarvitse. Esimerkiksi just sokeri oli se kaikista suurin vaikuttaja, mutta mä oon myös syönyt aika niinku rasvaisia ruokia ajoittain. Et mulla proteiini jäi ihan tosi vähäiselle. Ja tässä Fat Secretissä sä pystyt siis syöttää siihen sun tavoitteet, sun painot, että haluatko sä pudottaa painoa, haluatko sä ylläpitää sun painoa vai haluatko sä sit nostaa painoa. Ja tää Fat Secret laskee sun makrot ja kalorit ja kuinka paljon sun pitää saada ja kuinka paljon sä kulutat päivän aikana kaloreita. Ja mä oon kiinnostunut tosi paljon niistä makroista tämän aikana ja mä oon niiden kautta oppinut tosi paljon omasta kehostani ja itsestäni ja siitä, miten mun kannattaisi syödä, jotta mä voin tosi hyvin. Siis joskus aikoinaan mä oon laskenut kaloreita, mutta se on ollut sillä lailla, että mä oon sit syönyt ihan tosi liian vähän. Ja tää oli tosi hyvä, koska mä tajusin, että oikeasti kuinka paljon mä tarvin päivässä niitä kaloreita. Ja myöskin mä tajusin, että jos pudottaa painoa, niin se ei tarkoita sitä, että sun tarvii olla nälissään. Sä voit oikeasti olla tosi kylläinen ja voida tosi hyvin ja siitä huolimatta pudottaa painoa. Tai ainakin tää kokeilu on opettanut mulle sen. Ja sit tosiaan, kun tää todellisuus tuli päin kasvoja, että mä huomasin, että mä syön oikeasti aika epäterveellisesti ja mä tajusin, että tähän on oikeasti tultava muutos, niin mä lähdin tekemään niitä muutoksia mun ruokavalioon. Mä rupesin tarkkailemaan sitä, että mä saan tarpeeksi sitä proteiinia päivässä. Ja sit pikkuhiljaa oikeastaan ehkä parin viikon jälkeen mä rupesin huomaan oikeasti eroa omassa olossani. Ja nyt mä voin sanoa silleen, noin puolen vuoden jälkeen mun olo on ihan erilainen kuin puoli vuotta takaperin. Ja mä oon niin onnellinen, että mä lähdin testaa Fat Secretia ja sitä, että mä niin kun oikeasti lähdin miettimään ja katsomaan, että mitä mun pitää oikeasti tehdä, että mä voin paremmin. Oikeastaan sitten myös sen parin viikon jälkeen kaikki nämä niin kun karkki- tai sokerihimo ja tavallaan semmoiset muut ruokahimot, jotka oli niin kuin yleensä epäterveellisiä ruokahimoja, niin ne rupesi pikkuhiljaa siirtyyn syrjään. Niitä ei enää tullutkaan, koska mä sain ruokavaliosta sen kaiken, mitä mä tarvitsin, niin silloin tavallaan se mun kropasta ei puuttunut mitään, niin mä olinkin aika kylläinen ja mä huomasin, että hei, ei mulla enää teekään mieli sokeria. Aika pian mä myös niin kun koin, että mä en enää halua sitä, koska mulla rupesi tulemaan niin hyvä olo, että mä en enää halunnut sitä oloa, mitä se sokeri mussa saa aikaan. Ja se olo, mikä se sokeri saa, niin se ei ole kiva. Ja mä koin, että se ei ole enää sen arvosta, että se hyvä olo, minkä mä sain siitä, että mä söin terveellisesti ja tarpeeksi kaikkea sitä, mitä mä oikeasti tarvin, niin se olo oli niin ihana ja on edelleen. Mulla on tosi hyvä olla omassa kehossani,
fyysisesti että myös henkisesti. Koska sokerihan on myös semmoinen, joka voi sekoittaa meidän nälkäsignaaleja. Ja mä huomasin sen kyllä niin kuin sen jälkeen, kun mä olin jättänyt sen sokerin pois, että mulla tuli se tavallinen nälän tunne. Ja mulla myös rupesi tekemään niitä terveellisiä ruokia mieleen. Että se ei ollut enää sitä sokeria ja tyyli jotain pizzaa ja jotain muita herkkuja, vaan se oli oikeasti niin kuin, että mulla rupesi tekemään niitä terveellisiä vaihtoehtoja mieli, hedelmiä tai salaatteja tai jotain proteiinipitoisia juttuja. Ja siis se oli jotenkin aivan tosi ihana tunne. Ja tämän myötä mä opin jotenkin myös kuuntelemaan mun kehoa paljon paremmin. Että mä esimerkiksi tunnistin, että okei, milloin mä tarvin lisää proteiinia, milloin mä tarvin lisää hiilaria ja mun keho pystyi kertomaan sen. Ja tämän kaiken myötä mä myös tajusin, että mä oon syönyt tosi paljon omiin tunteisiini. Ja ne tunteet vaikuttaa niin paljon. Miten mä pystyin sitten lähteä muuttamaan niitä omia tunteitani, tai en mä lähtenyt muuttaa yhtään mitään, vaan mitä mä tein oli se, että mä rupesin tarkkailemaan niitä tunteita. Et esimerkiksi silloin, kun tuli aina se tunne, että mä haluan jotain sokerista, niin mä yleensä olin sen tunteen kanssa. Mä annoin sen olla, mä kuuntelin sitä ja mä olin sen kanssa. Mä en yrittänyt väkisin niin kuin kääntää ajatusta johonkin muualle. Ja usein mä rupesin kysyä sitä, että onko tää oikeasti semmoinen asia, mitä mä haluan, vai onko tää vain jotain, millä mä yritän jollain tavalla vaikka lohduttaa omia tunteitani. Ja aika usein se oli jotain semmoista. Ja sitten kun mä tajusin, että okei, tää ei ole oikeasti semmoista, mitä mun keho tarvitsee tässä hetkessä, niin se makean himo tai mikä ruokahimo se olikaan, niin se katosi. Yleensä siihen meni ehkä 10 minuuttia. Ja mitä enempi tavallaan näitä tilanteita tuli, sitä niin kuin harvemmaksi ne asiat myös jäi. Eli näitä tunnesyömiseen liittyviä asioita ei oikeastaan enää tullut, koska mä rupesin tarkastelemaan niitä mun omia ajatuksiani ja tunteitani tosi tarkkaan. Minkä takia mä söin tiettyjä asioita oli se, että mä koin jotenkin olevani ehkä surullinen ja mä hain lohdutusta sit vaikka siitä sokerista. Tai sit jos mulla oli ollut tosi rankka päivä, että mä olin jotenkin henkisesti kuormittunut, niin mä yleensä hain sitä lohtua sokerista. Jos mä jotenkin halusin palkita itseni, niin mä yleensä söin silloin sokeria. Ja sit jos vaan elämä tuntui ylipäätänsä epämiellyttävältä, niin yleensä mä hain sitä lohdutusta sokerista. Ja se oli myös tavallaan semmonen kehä, että tavallaan myös sit, niinku tavallaan sit, kun mä söin sitä sokeria, niin mulle tuli vielä pahempi olo ja sit mä söin sitä lisää. Ja siis se on oikeasti ihan hirveetä, kun sä syöt niihin sun tunteisiin ja susta tuntuu, että sä et pysty lopettamaan niitä. Paras on vaan oikeasti olla niiden omien tunteiden kanssa ja kuunnella niitä, mutta niihin ei tarvitse samaistua, sun ei tarvitse toimia niiden sun tunteiden mukaan. Ja mä muistan, että kun mä rupesin kirjaamaan niitä ruokia, niin mä olin eka silleen, että ei vitsi, että en mä kyllä jaksa tätä pidemmän päälle tehdä. Että onhan siinä aika vaiva, että sun pitää aina punnita ne ruuat ja syöttää ne sinne Fat Secretiin. Mut kun mä olin tehnyt sitä muutaman viikon, niin siitä oli tullut niin rutiini jo, että mä teen sitä edelleenkin. Koska se vaan tuntuu asialta, mikä tapahtuu helposti ja tapahtuu luonnosta ja mitä mä haluan tässä hetkessä tehdä. Mä tiedän, että mä en tule todennäköisesti ikuisesti käyttämään sitä appia tekemään, merkkaamaan niitä ruokia sinne, mutta se on nyt ainakin tässä hetkessä. Ja mä edelleen tavallaan opettelen kuuntelemaan omaa kehoani, että tää on kuitenkin tosi tuore juttu ja mulla on niin pitkä historia tunnesyömisen kanssa ja myös sen kanssa, että mä en ole kuunnellut omaa kehoani, niin myös tää on ollut tästä tavallaan niin kuin apuna, jotta mä opin kuuntelemaan mun kehoa paremmin ja jossain vaiheessa ihan täysin luottaa omaan kehoon ja niihin viesteihin, mitä se lähettää ja antaa mulle. Että mulle tää on ollut ihan tosi hyvä työkalu kyllä niin kuin tarkkailemaan sitä, että mitä syö ja kuinka paljon. Ja että saa tarpeeksi kaikkea ja että oikeasti voi todella hyvin. Kaiken tämän seurauksena mulla on niin hyvä olotila mun kehossa. Ja mä niin kuin rakastuin siihen prosessiin, mä rakastuin siihen oloon, että mikä siitä tuli, kun mä oikeasti söin hyvin ja ravitsevasti. Ja mä en enää halua palata takaisin sen seurauksena, että mä rakastuin siihen prosessiin ja siihen olotilaan, mikä siitä ruoasta tuli, joka oli mulle hyväksi, niin sen seurauksena mulla myös on tippunut se 10 kiloa painoa. Toki on silleen, että vaikka hormonit vaikuttaa aika paljon ja kuukautiskierto meillä naisilla, että mitä meillä niin kun tekee mieli enempi. Ja mä oon myös huomannut sen. Ennen mulla teki tosi paljon vaikka niin kun viikko ennen kuukautisia mieli
kaikkea sokeripitoista ja hiilaripitoista. Ja siis edelleen mulla tekee mieli niitä ja se on ihan ok ja yleensä mä sallin sen. Yleensä muutenkin mulla tekee silloin mieli syödä enempi, mutta mä yleensä pyrin siihen, että mä keskityn siihen, että mä varmasti saan kaiken tarpeellisen, koska se yleensä auttaa myös siihen, että ei tee niin paljon mieli sitä sokeria tai hiilareita ylipäätänsä. Ja tää ei siis tarkoita sitä, että mä en enää ikinä koskaan syö mitään epäterveellistä. Ja mä en edes ehkä halua luokitella ruokaa silleen epäterveellisiin ja terveellisiin, että no se on ruokaa ja ruoka on aina hyvästä. Nykyään on silleen, että mä tiedän mistä ruuista mulle tulee hyvä olo, mistä mä saan energiaa, missä mulla on kevyt olo, missä mulla on hyvä olo, missä musta tuntuu, että mä jaksan tehdä asioita ja mennä ja olla. Niin, mä tiedän sen nyt ja sit musta tuntuu monesti, että vaikka mulla on se mahdollisuus syödä jotain tosi hyvältä maistuvaa juttua, joka antaa mun aivoille sen ihanan nautinnon, hetkellisen nautinnon, niin musta vaan tuntuu, että se ei ole sen arvosta. Ja sitten mä monesti valikoin sen terveellisemmän vaihtoehdon sen takia. Ja mä edelleen syön viikoittain kyllä jotain semmoista ruokaa, mikä antaa vaan mun makunystyröille sen nautinnon ja mikä ei ole ehkä niin hyvää mun keholle. Mutta mä koen, että se on osa tätä kokonaisuutta, sitä terveyttä myöskin, että voi nauttia niistä tosi ihanistakin jutuista, vaikka ne ei ehkä antaiskaan sun keholle sitä kaikista parhainta olotilaa. Et jos mietitään vaikka sitä, että mä oon ollut koukussa sokeriin ja erityisesti karkkeihin, irttarit on mun oikein semmonen niin kuin suurin heikkous, niin välillä mulle tulee semmonen olo, että hei, mulla tekee ihan tosi paljon mieli karkkia. Ja yleensä kun se tunne tulee ja se ajatus, niin mä yleensä annan olla sen. Ja mä en niinku reagoi siihen, niinku mitä mä puhuin aikaisemminkin, että niihin tunteisiin ei tarvi aina reagoida. Että mä yleensä oon sen kanssa ja mä annan sen olla. Ja sitten jos mulla tulee niinku myöhemmin samana päivänä tai seuraavana päivänä ja sitä seuraavana päivänä, että ei vitsi, että mulla tekee mieli irttaria, niin mä käyn hakea sitä irttaria. Mutta nykyään se ei ole enää silleen, että mä ostan sen jättipussin sitä irttaria, vaan mä ostan ne muutamat lempparikarkit sieltä. Et ehkä joku 100 grammaa maksimissaan ja siitäkin riittää useammalle päivälle. Ja sit mä ostan sen, niin mä nautin niistä karkeista kanssa silleen niin kuin tosi kovasti. Ja jotenkin se tuntuu siinä hetkessä sit semmoiselta, että mä haluan syödä niitä ja mä annan ne itselleni. Ja sitten toisaalta se riittää. Yleensä se pienikin määrä riittää. 100 grammaa on yleensä se maksimi, mitä mä otan. Et se voi olla, monesti riittää paljon vähempikin. Et mulla on aika usein se, että vaikka ruoan jälkeen mulla tekee mieli jotain makeeta, niin sitten mulle riittää se, että mä otan sieltä sen muutaman karkin. Ja sit mä oon täysin fine. Ja esimerkiksi eilen mä söin pizzaa. Eli tää ei ole silleen, että mä syön tosiaan koko ajan super terveellisesti, vaan silleen, että on se tietynlainen balanssi. Ja se on löytynyt mun mielestä sen kautta, että mä oon ruvennut syömään asioita, mitä mun keho oikeasti tarvitsee ja mitkä tuo mulle tosi hyvän olon. Ja mun on myös tosi paljon helpompi nykyään kieltäytyä niistä niin sanotuista herkuista sen takia, että mun kehossa on niin hyvä olo ja mä haluan ylläpitää sitä tosi hyvää oloa. Eli käytännössä mä vaan sanoisin, että miten mä onnistuin tiputtamaan sen 10 kiloa ilman, että mä oikeastaan tein mitään, oli, että mä olin niin täynnä sitä olotilaa, joka mulla oli. Mä halusin voida paremmin. Ja jotenkin sitten tästä tuli vaan semmonen ketjureaktio, että mä testasin sitä Fat Secretia, mä jäin siihen koukkuun, mä jäin koukkuun siihen olotilaan, jonka se toi, että mä söin hyvin ja terveellisesti. Mä oon myös puhunut aikaisemmin siitä, että miten me pystytään meidän ajatuksilla oikeasti muuttamaan meidän todellisuutta. Ja mäkin tavallaan rupesin miettimään sitä, että okei, että mitä se vaatii, mitä toimintaa se vaatii multa, että mä voin voida hyvin, että mä voin olla se henkilö, jolla on oikeasti hyvä olo sen kehossa, jolla on se kevyt olo, jolla on se hyvinvoiva olo, se joka ei tarvitse karkkia ja sokeria ihan joka päivä. Koska mä ajattelin, että en mä tule ikinä vapautumaan siitä sokerikoukusta. Se oli niin vahvasti läsnä ja se oli useamman vuoden ajan. Ja tosiaan ikään kuin vahingossa mä sain sitten tämän mun unelmien kropan, jota mä oon tavoitellut tavallaan vuosia siinä mielessä, että mä haluan sen kropan, enkä sitä terveyttä.
Että se oikeasti, jos sä haluat jonkun lopputuloksen, niin sun pitää miettiä se prosessi, mikä se vaatii, ja rakastua siihen prosessiin. Käytännössä mä en esimerkiksi liikuntaa muuttanut yhtään mihinkään suuntaan. Mä tein niitä asioita, mitä mä tein aikaisemminkin. Mä en tehnyt siihen mitään muutosta. Että ainut muutos, minkä mä tein, oli oikeasti siellä omissa ajatuksissani. Ja mä haluan vaan sanoa, että muutos, mikä tahansa muutos se onkaan, niin ei voi tapahtua missään muussa hetkessä kuin tässä hetkessä ja aina tässä hetkessä. Se ei voi tapahtua tulevaisuudessa tai menneessä. Mutta siinä taisi olla kaikki asiat siitä, että miten mä sain unelmieni kropaan ikään kuin vahingossa. Vain ajatuksiani hieman muuttamalla ja omia tunteitani tarkastelemalla. Ja mä haluan vielä muistuttaa, että tämä ei tarkoita, että sun keho olisi jotenkin vääränlainen ja että mun keho olisi jotenkin oikeanlainen, vaan meillä on nämä upeat kehot, joita meidän tulee rakastaa ja vaalia ja pitää niistä hyvää huolta ja antaa niille sitä niiden kaipaamaa arvostusta. Mä haluan sanoa, että sä oot kaunis ja upea ihminen. Nämä asiat on toiminut mulla. Se ei tarkoita, että ne välttämättä toimis sulla. Meistä jokainen on ainutlaatuinen yksilö ja meille toimii eri asiat. Mä tiedän, että monet ihmiset kamppailee tunnesyömisen kanssa ja itse mä kamppailin tosi pitkään sen sokerikoukun kanssa. Ja mä toivon, että tästä voi olla jotain apua niihin ehkä omiin vaikeisiin tunteisiin ja ajatuksiin. Kiitos, että katsoit tämän videon ja palataan seuraavassa. Heidå! Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.